Moikka vaan kaikille ja tervetuloa mukaan tähän päivän toiseen sulavan webinaariin. Ennen kuin mennään tähän itse aiheeseen, mikä on meillä tänään Android Enterprise for Intune, mobiili- ja pilvihallintaa modernisti, niin esitellään lyhyesti, että ketäs meillä on täällä puhumassa ja aloitan vaikka itsestäni sitten saman tien. Eli mun nimi on Jaakko Heinonen. Ja olen juniorikonsulttina Sulavalla ollut alkuvuodesta lähtien ja keskityn erityisesti moderniin laitehallintaan Microsoftin tuotteilla ja siihen liittyvillä ratkaisuilla. Ja mulla on tässä vieressä vahvaa Lapin murretta puhuva seniorikonsultti, jonka kanssa on jo muutamia projektejakin tullut tehtyä sitten. Niin haluatko vaikka Risto kertoa myös vähän itsestäsi? Joo. No, moro moro kaikille. Risto Nikula. Tosiaan mulla on ollut ilo Jaakon kanssa tehdä vähän hommia. Jaakko on meillä ollut toki pitempään talossa tehnyt niin IT:tä yleisesti ottaen joo. Mutta tosiaan saman ala, eli tätä EMS-puolta minulla on varsinkin työllistänyt tämä Windows-työaseman moderni hallinta, eli Intune pilvikuviot. Ja sitä tulee sitten projektia tehtyä, koulutettua. Ja jatkoa sitten tässä tullut mentoroitua. Mutta. Joo. Ja meillä on sitten myös täällä Hanna Valjakka teknisenä tukena ja apuna, jos tulee vaikka IT-ongelmia tai kysymyksiä herää siellä, niin Hanna auttaa myös sitten täällä tarvittaessa. Kysymyksiä tosiaan voi esittää koko esityksen ajan, mutta niihin vastataan sitten kootusti lopussa. Hyvä. Ja lyhyesti tämä aika tiukka puolituntinen, miten tämä nyt menee, niin näytetään vähän noita Android-laitteiden hallintaa tuolla Microsoft Intunessa, mikä se tilanne on nykyään ja miten jatkossa tulee kenties olemaan. Ja katsotaan vähän näitä käyttöönottotapoja ja näytetään myös pieni tämmöinen tekninen demo. Ja lopuksi vähän tämmöinen yhteenveto näistä liiketoimintaeduista ja sitten tietenkin kysymykset vielä päätteeksi. Kyllä, kyllä. Ja ehdottomasti, jos ei muutama vuote ottanut kantaa Android-hallintaan, niin nyt tämän tulevan syksyn aikana on pakko viimeistään ottaa jotain. Vähän katsoa sitä, että miten se asia hoitaa. Kyllä. Mutta siitä tulee kohta lisää. Yes. Aloitetaan suoraan tällä Android Enterprise Recommended, ja mitä tällä nyt tarkoitetaan. Eli nyt toi Android-laitteiden hallinta muuttuu viimeistään syksyllä, kun julkaistaan Android 10 käyttöjärjestelmä. Mahdollisesti jo syyskuun aikana, mutta se päivämäärä on vielä vähän hämärän peitossa. Eli Google on tuomassa voimakkaasti uudistuksia nyt Android Enterprise-mallin muodossa, ja sitten samalla vanhoja ominaisuuksia on poistumassa, tai niitä on vähentymässä koko ajan. Ja jos yrityksessä on käytössä tällaisia hallittuja Android-laitteita, niin yrityksen on sitten reagoitava näihin muutoksiin enemmän tai vähemmän. Koska Googlen visio tästä Android-hallinnasta perustuu tähän Android Enterprise-malliin, ja sitä kautta sitten nämä vanhat ei enää ole samalla tavalla Googlen niin kuin suosiossa. Ja suosituksen saaneisiin palveluntarjoajien lukeutuu Microsoft omalla Intune-hallintaratkaisullaan, ja se täyttää sitten tämän Googlen virallisen suositukseen, koska Intune pystyy toteuttamaan tämän hallinnan aika kivasti, ja myös sitten nämä tulevat uudistukset. Kyllä, kyllä, eli siellä riittää kyvykkyyksiä nyt ja jatkossa sitten hoitaa nämä asiat sitten hyvin. Hyvä. Joo, eli lyhyesti tästä Intunesta ja modernin laitehallinnasta, eli ihan tälle, mitä vaatimuksia on Android-laitteiden hallintaan yritysympäristössä. Eli pitää olla tämmöinen Intune-tilaus, ja se voi olla osana M365-lisenssiä tai sitten EMS, eli Enterprise Mobility plus Security-lisenssiä. Mm. Ja mainittiko vielä tästä EMS-lisenssistä, että se on niin kuin 5 laitetta per käyttäjä kohdistettuna. Eli jos yhdellä käyttäjällä on sitten tämmöinen EMS-lisenssi, niin se voi sillä liittää esimerkiksi sen Android-puhelimensa tai sitten myös Windows 10 työasemansa sinne Intuneen. Mm-hmm. Kyllä, kyllä. Ja on toki laitelisenssi saatavilla myöskin Intuneen. Että jos on tämmöisiä kioskityyppisiä ratkaisuja, jonkinlaisia niin kuin POS-maksupäätä ratkaisuja esimerkiksi, niin sitten niin. Juuri.
Ja sitten tämä Android Enterprise käyttömalli maatii sitten vielä lisäksi tällaisen hallitun Google Play-tilin, mikä on sitten sen yrityksen hallinnoima. Ja saadaan ne aktiiviseksi. Ja sitten käydään läpi noin Android Enterprise-hallintamallit. Eli niitä on tällä hetkellä 3 kappaletta. Eli on Work Profile-malli, sitten meillä on tämmöinen Dedicated Devices, suomennettuna kioskilaitteet, ja vielä kolmantena tämmöinen nimihirviö kuin Corporate Owned Fully Managed User Devices, mikä on vielä preview-tilassa, eli sitä ei vielä täysin puskettu ulos. Ja tämä kioskilaitteet ja nämä täysin hallitut käyttäjäkohtaiset laitteet, niin ne on sellaisia lähtökohtaisesti yrityksen omistamia laitteita. Eli tämä Work Profile-malli eroaa nyt sitten siinä mielessä, että lähtökohtaisesti sellaiset laitteet on sen työntekijän omia laitteita, jotka hän sitten liittää siihen yrityksen Intunen hallintaan. Mutta mitä sitten tapahtuu on niin, että se työprofiili tulee tähän laitteeseen erillisenä profiilina ja se henkilökohtainen data pysyy erillisenä siitä työdatasta. Ja sitten taas nämä täysin hallitut laitteet on sitten täysin sen yrityksen kontrolloimia, eikä välttämättä ole sillä loppukäyttäjällä hirveästi valtuuksia, riippuen miten se on määritetty, että on täysin hallitun käyttäjäkohtaisen laitteen kohdalla. Ja sitten nämä kioskilaitteet puolestaan ei ole mitenkään käyttäjäsidonnaisia. Eli ne on esimerkiksi IT-osaston käyttöönottamia, ja ne voi olla sellaisia yleisiin tiloihin sopeutuvia laitteita, joilla tehdään erilaisia taskeja, ja niillä voi esimerkiksi käyttää selainta tai muuta. Ja niin, jotain yksittäistä sovellusta hyvin tyypillisesti. Nämä kaksi täysin hallittua mallia on ehdottomasti niin kuin, mikä jatkossa kannattaa sitten miettiä, varsinkin tuo viimeinen noista Fully Managed User Devices, eli siinä se kontrolli on hyvin paljon tiukempi. Käyttäjältä voidaan estää täysin niin kuin laitteen resetointi, eli no, pysyy paremmin yrityksen hanskassa. Siellä voidaan sitten, siellä on jopa oletusarvoisesti, niin kuluttajapuolen Android-kauppa on estetty. Eli se toki voi sitten sallia, jos halutaan mahdollistaa enemmän tämmöinen niin kuin myöskin niin kuin normaalikäyttäjän niin kuin omien asioiden hoitaminen sillä puhelimella. Yes. Mainitaan vielä sitten tuosta Android Device Administratorista, eli se on tämmöinen vähän niin perinteisempi malli, ja se on nyt sitten tämä, mitä Google haluaa ajaa vähän niin kuin alas. Eli Android 10-versiosta eteenpäin tätä Device Administrator-mallia ei enää tueta. Näissä vanhemmissa käyttöliittymissä kyllä se vielä toimii, mutta ne toiminnallisuukset saattaa vähentyä sieltä entisestään. Ja tässä Device Administrator-mallissa on vähän samantyylinen kuin tuossa Work Profile-mallissa, eli se loppukäyttäjä tee se itse mallilla sen laitteen yhdistäminen Intuneen, ja sitä kautta sitten saadaan pääsyoikeus siihen. Eli tämä Android Device Administrator-malli on nimenomaan se perinteinen tapa, miten tämä yleensä on hoidettu, ja minun kokemuksen mukaan suurimmassa osassa yrityksiä niin kuin nykypäivänä ehkä hoidetaan tuo asia. Eli jos tunnistaa tämän, niin jossain kohtaa, jos halutaan Androidia käyttää, niin täytyy sitten harkita esimerkiksi tuota Fully Managed User Devices, joka on se niin kuin meidän suositus, tai sitten niin Work Profile-mallia. Mallia sitten. Täällä oli itse asiassa tullut kysymys, mietin, tähän voitaisiin ehkä nyt vastata. Eli täällä on ollut kysymys, että onko organisaatiossa Work Profile-mallia käytössä? Monesti tuntuu, että tämä on liian vaikea malli loppukäyttäjälle. Mä en ole itse vielä itse asiassa törmännyt niin monessa projektissa vastaan tämmöistä tilannetta, että mä en valitettavasti voi kommentoida, mutta onko sulla Risto? Muutamalla asiakkaalla tämä on käytössä. Kyllä, se on loppukäyttäjälle pikkusen hankala, ja se on hallinnan kannalta pikkusen hankala, eli täällä ongelmat liittyy siihen, että no, koska siellä on erotettu ne yrityssovellukset ja, tai firman sovellukset ja henkilökohtaiset sovellukset, niin siellä on periaatteessa tuplasovellukset ja sitten tämmöiset asiat, niin kuin esimerkiksi jos käyttäjällä on oma osoitekirja ja sitten meillä tulee osoitekirja niin kuin firmalta myöskin sinne toiselle puolelle, niin sitten miten me näiden kanssa pelataan. Eli nämä on semmoisia
näiden hallinta on vähän ongelmallisia siellä. Mutta tästäkin asiasta sitten niin kuin meidän kursseilla tulee sitten lisää. Ja Intunehan ei tosiaan ole vielä valmis, että Intune kehittyy jatkuvasti. Että sitäkin varmasti on työstetty paljon ja mietitty Microsoftin puolelta, että saataisiin näitä paremmaksi. Kyllä, kyllä. Hyvä. Tässä meillä tämmöinen pieni tämmöinen kaavio, niin yritetään vähän selkeyttää, että miten tätä nyt tulkitaan sitten. Ja. Eli meillä on tässä vasemmalla puolella on tämä pienempi kuin 10, jolla nyt viitataan sitten Android-käyttöjärjestelmään, joka on joko nykyisellään esimerkiksi Android 9 tai sitten joku vanhempi. Ja oikealla puolella on sitten tämä tuleva Android 10 ja sitten omassa tulevaisuudessa vielä siitä uudemmat versiot. Mm. Eli ensimmäinen, mikä pistää silmään, niin on tämä perinteinen device administrator, joka ei sitten enää ole ollenkaan näissä Android 10 eteenpäin, vaan pitää olla joku näistä Android Enterprise-malleista käytössä. Mm. Ja vielä tällä vasemmalla on sitten eroteltu nämä bring your own device, eli tee itse mallit, eli työprofiili ja device administrator, ja sitten nämä täysin hallitut laitteet, eli kioskilaitteet ja käyttäjäkohdistetut laitteet. Näistä jos miettii sitten, niin miettii work-profiilia ja näitä kahta muuta dedicated devices, niin nämä täysin hallitut mallit on, niin kuin jos miettii sitä seuraavaa asiaa, mistä me puhutaan, eli näitä käyttöottotapoja esimerkiksi, niin kuin siellä huomataan se ero, kuin oikeasti niin kuin hyviä nuo täysin hallitut mallit on. Kyllä. Sitten on pieni katsaus näihin käyttöönottovaihtoehtoihin, eli tuossa kun lyhyesti mainittiin, niin Work Profile -käyttöönotto, eli tee se itse -malli. Eli tämä on sitten, mikä vaatii loppukäyttäjältä eniten toimenpiteitä. Eli käytännössä tämä loppukäyttäjä hakee sovelluskaupasta Android-puhelimesta, käytetään Android-puhelinta esimerkkiä, niin hakee sieltä Google Play-sovelluskaupasta tällaisen Intune Company Portal-sovelluksen, kirjautuu siihen omalla yritystunnuksellaan, jonka jälkeen laitettaa yhteyden Intuneen, ja sillä laitteelle voidaan puskea sitten nämä työsovellukset ja työosoitekirjasto ja muut käytännöt, mitä on sitten Intunen puolella määritettynä. Joo. Se tosiaan tuosta, että se huono puoli siinä ehdottomasti on se, niin kuin jos on firman omistama puhelin, on nimenomaan se, että käyttäjällä on pakko, halusta ei, niin olla tuossa tavassa, niin se käytännössä Google Play-tili, siis kuluttajatili, ja käyttäjä ottaa sen laitteen käyttöön niin kuin kuka tahansa normikäyttäjä silloin. Mm. Me ei voi, niin kuin, käytännössä, jos me ei käytetä Samsung Knox Mobile Enrollmentia, me ei voida vaikuttaa siihen. Me ei voida vaikuttaa siihen prosessiin, mitä siinä tapahtuu. Yes. Näille täysin hallittuille laitteille on sitten vähän enemmän tämmöisiä hauskoja tekniikoita, mitä voidaan hyödyntää. Eli tämä enrollment token on sitten tämmöinen uniikki merkkijono, joka luodaan täällä Intunen puolella, ja laite voidaan ottaa ihan PDAS-asetuksista käyttöön. Siellä tulee semmoinen Google Signin kirjautuminen, johon tämä merkkijono voidaan syöttää, ja jos se laite on verkossa, niin se sitten lukee, että tämä kuuluu tähän Intuneen, ja voidaan vähän sitten nopeuttaa sitä käyttöönottoa. Ja QR-koodi, eli monissa uudemmissa, olisiko Android 7 lähtien, niin valmiina asennettuna tämmöinen QR-koodilukija, tai se voi sitten hakea sovelluskaupasta myös, ja sillä voidaan sitten myös tehdä se käyttöönotto skannaamalla sen laitteen QR-readerillä tämmöinen uniikki rimpsu, mikä nyt on QR-kuva ikään kuin, ja tämä on kanssa saatavilla Intunen puolelta. Mm-hmm. Ja tämä NFC, eli Near Field Communication, lyhyen matkan langaton teknologia. Tätä mä en itse asiassa ole itse vielä käyttänyt missään tilanteessa, mutta käytännössä vähän harvinaisen. Siinä tuodaan lähettävä laite ja vastaanottava laite toisiinsa kiinni ikään kuin jollain. Joo, näissä kaikissa oikeastaan on se ajatus, että niin kuin se, missä näitä on asiakkaalla herättänyt kiinnostusta, esimerkiksi jonkunlainen tämmöinen palvelutiski, eli tilanne, jossa niin kuin laite luovutetaan käyttäjälle, niin ennen sitä sillä esimerkiksi kannataan QR-koodi, jolloin se ottaa sen setupin ja vie sen työpöydällä asti. Eli, tai sitten vastaavasti käyttäjille itselleen, niin kuin jos miettii ohjeistusta,
niin on huomattavasti paljon helpompi sanoa, että no napauta 5 kertaa sormella sitä kuvaruutua siinä, kun ekan kerran käynnistät sen ja osoitat tuohon, viet tuohon lätkän lähelle tai osoitat tuohon QR-koodiin kuin se, että niin kuin, no tee Google-tili ja kirjaudu sisään, ota se laite käyttöön ja sitten lataa tuo sovellus ja kirjaudu siihen ja sitten tulee MFA ja sitten laita vastaa kyllä, ei ja sitten se on valmis. Kyllä. Ehkä. Ja säästää myös IT-osaston resursseja aikaa, jos miettii vaikka, että ei tarvitse ohjeistaa muuta kuin laittamalla vaikka pieni lappu pöydälle, jossa on QR-koodi ja kuva, että liitä, skannaa tästä ja liitä laitteesi hallintaan. Just näin. Sitten käydään vähän läpi näitä mielenkiintoisia, eli Google Zero Touchia ja Samsung Knox Mobile Enrollmentia. Eli nämä on sitten täysin automatisoituja tapoja saada laitteet sinne yrityksen hallintaan. Nämä on sen verran vielä rajoitettuja, että esimerkiksi tuossa Samsung Knoxissa on toistaiseksi tuettuna vain Samsungin malleja ja niissäkin oikeastaan Galaxyn eri malleja. Ja sitten taas Google Zero Touchilla on tällä hetkellä olisiko vajaa 300 laitetta. Sinne. Sen näkee Googlen omilta sivuilta, että mitkä tätä tukee, tätä Zero Touchia. Siellä on Googlen omia malleja ja Nokiankin malleja jonkun verran kyllä, mutta ei esimerkiksi tosiaan yhtään Samsungia, koska Samsung suosii tätä Knox Mobile Enrollmentia, eikä löydy esimerkiksi Honorin tai Huaweiin malleja yhtäkään, tietääkseni. Ja miten noi otetaan sitten käyttöön, niin käytännössä se vaaditaan, esimerkiksi Zero Touchin osalta vaaditaan sellainen jälleenmyyjä, joka on mukana tässä Zero Touch-programmissa. Niitä on Suomessa kourallinen, olisiko 9 jälleenmyyjää Suomessa. Ja käytännössä niiltä pitää ostaa nämä laitteet, ja niiltä saadaan laitteen lisäksi nämä laitetiedot, jotka sitten syötetään tämmöiseen Android Zero Touch-portaaliin. Ja sitten kun nämä laitteetkin saadaan sieltä jälleenmyyjältä, niin toimitaan suoraan loppukäyttäjille ja ne avaa sen sieltä paketista, käynnistää ensimmäisen kerran ja heti kun se laite ottaa yhteyden verkkoon, niin se tietää, että tämä on liitetty tämän yrityksen Zero Touch-portaaliin, mikä on sitten myös linkitetty Intuneen siinä mielessä, että se sitten ilmestyy Intunen piiriin. Joo, eli tässähän on se tietenkin ajatus, että omistajuusketju on vahva. Kyllä. Siitä tilauksesta. Siihen, kun se laite saadaan, niin tavallaan se on jo silloin ikään kuin, niin kuin korvamerkitty meille. Eli vaikka joku saa sen puhelimen käsinsä, niin se ei voi ohittaa sitä käyttöönottoon liitettua hallintaan liitosta. Eli sitä ei voi niin kuin periaatteessa liittää mihinkään muuhun kuin meidän hallintaan, ellei me sitten toisin haluta. Kyllä. Applella on vastaavat tekniikat on DEP eli tai ABM nykyisiä, sitten on Windows-puolella sitten autopilot. Ja tosiaan Samsung toi Knox on aivan samankaltainen Samsungin oma tämmöinen teknologia. Taitaa olla, että olisiko ollut peräti vain 4 jälleenmyyjää Suomessa, jotka nyt sitten tukee tätä Knoxia. Ja niin heiltä pitää taas ostaa laitteet ja sama prosessi. Tuossa Zero Touchissa ei vielä ole Intunen puolella mahdollisuutta tehdä sitä konfigurointia, vaan ne pitää tehdä siellä Zero Touch-portaalissa, mutta ne on tulossa tulevaisuudessa myös sinne Intunen piiriin. Ja Samsung ja Google on ilmeisesti myös vähän niin kuin miettinyt, että ne yhdistäisivät voimansa tuon suhteen, että ei ehkä ole järkevää, että molemmilla on tämmöinen oma samankaltainen tekniikka käytössä. Kyllä. Jes, mennään vähän eteenpäin, kello tikittää. Kertauksena vielä, että tosiaan käyttöönotto tässä Enterprise-malleissa voidaan toteuttaa itsepalveluperiaatteella, eli Work Profile tässä itse, täysin automatisoidusti, Zero Touch tai Knox, välimaastosta käyttämällä näitä hienoja tekniikoita, kuten QR-koodia. Ja näin. Tuosta sen verran lyhyt huomautus. Olen tehnyt jopa sellaisen, mikä ei ole tuettua, eli Knoxilla otetaan käyttöön niin kuin tokenilla tämmöinen Android Enterprise-laite. Siinä on omat ongelmansa ollut, mutta 9-versiosta eteenpäin tuntuisi toimivan jotenkuten hyvin. Kyllä.
Sitten tämä meidän demokäyttöönotto ihan esitysteknisistä syistä ja myös ajan säästämiseksi. Me tehtiin tämä ihan kuvakaappauksilla ja mä tein itse tämän koeponnistuksen viime viikolla. Eli mitä tehtiin, niin mulla oli tämmöinen ihan uusi Android-puhelin otettu suoraan paketista. Ja mä QR-koodilla liitin sen sellaiseksi täysin hallituksi käyttäjäkohtaiseksi laitteeksi. Meillä on tämmöinen leikkiympäristö Azure-tenantti, mitä mä tässä hyödynsin sitten. Niin käydään vähän läpi, että mitä siinä hallinnassa tähän liittymisessä tapahtuu. Ja näytetään lopuksi vähän tuolta Intunen puolelta myös, että mitä se laite siellä näyttää. Joo. Eli me saatiin otettua siis kuvakaappauksia tästä laitteesta. Eli siinä on tosiaan tuo aloitusruutu, jonka jälkeen on mahdollista, kun me haluttiin QR-koodilla ottaa se käyttöön, niin silloin sitä laitetta näpäytetään 7 kertaa näytöllä, jonka jälkeen se QR-lukija käynnistyy, jos se on asennettuna. Ja tässä vaiheessa sitten pyytää, koska meillä ei ole SIM-korttiakaan siinä laitteessa, niin se pyytää sitten yhdistämään johonkin verkkoon, kun se tarvitsee verkon. Me yhdistettiin langattomaan verkkoon, jonka jälkeen pystyttiin skannaamaan tämä QR-koodi. Ja tässä tilanteessa me skannattiin se ihan suoraan vaan läppärin näytöltä Intunesta. Sen jälkeen laite lukee sen koodin ja tulkitsee, että tämä on tämä meidän testiympäristö. Ja sen jälkeen se ilmoittaa, että tämä laite tulee olemaan nyt täysin hallittu ja pitää hyväksyä ehdot päästäkseen eteenpäin. Ja hyväksyttyä sitten laite alkaa tekemään sitä provisiointia. Sitten hyväksytään lisäehtoja, jonka jälkeen laite alkaa hakemaan tuossa kutoskohdassa sitä hallittua Google Play-kauppaa. Ja sitten vähän lisää ehtojen hyväksymistä. Ja sitten tuossa 8-kohdassa tulee nyt kirjautumisruutu, koska tämä on siellä käyttäjälle kohdistettu laite. Ja pyytää tekemään kirjautumisen, johon mä käytin omaa testitunnusta, jolla oli EMS-lisenssi määritettynä. Ja siinä myös lukee pienellä, jos saa selvää, että welcome to Sulava koulutus 365 kirjautuminen. Kyllä, suuren ADE-autentikon. Kyllä, ja sitten kun tuon salasanan syöttänyt, niin se alkaa tekemään sitä laitteen määritystä ja sen jälkeen kuvassa 11 kertoo, että mitä tälle laitteelle nyt tullaan tekemään, että se on valmis. Olin tehnyt vain yhden tällaisen turvamäärityksen, mä olin laittanut tuommoisen, että vaaditaan 6-numeroinen PIN-koodi ja niitä voi laittaa erilaisia, mutta ihan testimielessä ei nyt enempää. Siitä ei valitettavasti saanut mitään kuvakaappausta, koska poliisi estää. Kyllä ei voi ottaa kuvakaappausta PIN-koodin syöttämisestä. Mutta kun se PIN-koodi oli saatu syötettyä, niin on vuorossa noiden sovellusten asentaminen. Ja meillä on siellä pakotettuina asennuksen autentikaattoria ja Intunea. Ja laitettiin ihan testimielessä tuonne hallittuun Google-kauppaan myös Spotify. Että tulee sinne pusketaan. Huomiona tästä, että komponyportaaliahan näihin ei enää ei tue, kyllä, eli, vaan tulee kyllä, uusi. Hyvä pointti. Eli näissä täysin hallituissa laitteissa käytetään tuota Microsoft Intune-sovellusta. Ja myös tässä näkee sitten vaiheessa 14, että se laite itse suoraan käynnisti sitten tämän Intune-laitteen, koska se pyytää rekisteröimään sen sinne meidän Intuneen. Ja pakottaa esimerkiksi autentikaattorin asennuksen sinne, mikä kyllä on niin kuin suoraan oletuksena. Joo. Eli mikä on sitten hyvä, että jos käyttää paljon Microsoftin palveluita ja MFAta, niin se on sitten valmiiksi siinä. Kyllä, eli tässä itse kuvassa näkyy, kun siinä on erikseen required apps ja additional apps, niin itse asiassa noi kaikki 4 on kuitenkin pakotettuja sovelluksia tuossa, mutta se kuitenkin näyttää tuon Intunen ja autentikaattorin vaan ikään kuin required. Mutta sitten kun tämä on tehty, tämä rekisteröinti, niin se ilmoittaa, että puhelin on valmis, jonka jälkeen päästään työpöydälle, ja työpöydällä on sitten tämä hallittu Play Store, jonka avaamalla voi ihan nähdä, että mitä tänne on asentunut valmiiksi. Ja Spotify tullut laitteelle. Ja tuolla Intune-appillä pystyy sitten katsomaan, että mitä laitteita sinun käyttäjäsi on rekisteröinyt tähän meidän koulutustenanttiin. Eli tässä tilanteessa vaan tämä yksi Android-laite. Ja sitä voi vielä tarkastella lähemmin ja voi tehdä katsoa, että onko laite compliant tai alistuva laite. Ja voidaan myös tehdä manuaalinen synkki sille, ja sieltä Intune-appista löytää myös yrityksen IT-tuen yhteystiedot. Laura Lähituki löytyy sieltä tarvittaessa, jos haluaa ottaa yhteyttä. Sitten mennään vähän tuonne Intunen puolelle, että miltä siellä näyttää. Eli tässä on meillä Intunen dashboardi,
Ja mitä ihan ensimmäiseksi oltiin tehty, ennen kuin haluttiin liittää, niin mä olin tehnyt tuommoisen ryhmän. Tämmöinen kuin Android Fully Managed, johon olin sitten laittanut tämän mun oman Jaakko-testaajan, eli tähän ryhmään. Ja sitten me oltiin luotu tämmöinen device configuration profiili. Täällä on nyt erilaisia testiprofiileja, mutta mitä me nyt halutaan katsoa, niin on tämä Android CoffMud, eli Corporate Owned Fully Managed. Mm-hmm. Ja tämä on nyt tämmöinen security policy, että täällä on määritetty oikeastaan tämä device password, eli vähintään 6-numeroinen ja on vuoden voimassa. Ja tämä policy on kohdistettu kaikille, jotka kuuluu tähän fully managed ryhmään, eli tässä tapauksessa mun käyttäjälle. Mm-hmm. Kun mun käyttäjä sitten kuuluu vain tähän. Mm. Ja takaisin tänne Intuneen. Pitäisikö käydä kurkkaamassa sitä enrollment tokenia? Se voisi olla kiinnostava, missä näkyisi QR-koodi. Joo, mä teen vaan nopea tämmöisen pienen vaipin tälle. Eli voidaan avata täältä deviceista tämä mun Jaakko-testaaja laite. Niin tällä voidaan tehdä vaikka täällä ITen toimesta tehdasasetuksen palautus suoraan tälle laitteelle. Eli siellä on nyt sitten käynnistetty tämä vaippi. Ja heti kun se laite on seuraavan kerran yhteydessä verkkoon, mahdollisesti jo heti, niin se lähtee palauttaa sitä tehdasasetuksia. Ilman sen loppukäyttäjältä ei voida tehdä mitään. Jaha, meillä on muuten aika, kun tähän mennään. Itse asiassa katsoa paljon meillä oli vielä. Pakko vähän kirjaa itse asiassa tätä nyt hommaa loppuun. Eli ihan lyhyesti nämä edut liiketoiminnalle, eli Android Enterprise ihan ensimmäiseksi pitää todeta vielä, että se on siis välttämätöntä jatkossa Android 10 lähtien. Mikäli kyllä, halutaan, että ne Android 10-laitteet on siellä Intunessa hallittuna. Ja tietoturvan modernisointi, saadaan loppujen lopuksi kaikki data tuonne pilveen. Saadaan sinne näkyviin ja pystytään. Kyllä, tässä on vahvempi omistajuusketju sitten tosiaan. Saadaan käyttäjältä estettyä ne tietyt toimenpiteet, millä pystyy periaatteessa ohittamaan tuon hallinnan, eli tehdasasetuksille palautus ja muut. Eli tämä puoli on vahvempi. Kyllä. Ja nopea provisiointi ihan loppukäyttäjän ja myös IT:n näkökulmasta. Eli ei tarvitse käyttää niin paljon aikaa näiden laitteiden tunkkaamiseen. Ja ohjeistukseen. Kyllä. Ja tämä sitten peilaantuu näissä kaikissa resurssien hyödyntämisessä ja käyttömukavuudessa ja ketteryydessä. Yes. Meillä on yksi kysymys. Yksi kysymys on täällä tullut. Onko tietoa, milloin Intunen tukee Knox Platform Enterprisea? Mä en itse asiassa tuosta Knoxista ole hirveästi, mä en ole perehtynyt siihen. Mä olen jättänyt sen aika vähälle ihan senkin takia, että nyt kun Google ja Samsung on vaikeissa tehdä jonkinlainen yhdistyksen näihin automatisointeihin, niin on vähän tuohon Googlen seurata, että siihen kyllä perehtynyt, mutta korista kertoa. Joo, no minulla ei tarkkaa tietoa tuosta ole. Sinänsä tuki niin kuin paranee kyllä. Et siellä on esimerkiksi tullut nytten OEM-config-mahdollisuus laitteisiin, eli me voidaan näitä muiden valmistajien tavallaan OEM-konfiguraatioita Intunen kautta konfata sinne laitteelle, ja siellä on sitten tuettuna tuo Knox paremmin. Mutta ei tarkempaa tietoa ei ole tuosta kyllä. Tässä on meillä hyviä aiheisiin liittyviä kursseja. Ihan ensimmäisenä mainitaan toi Windows 10 Modern Workplace Azure AD Intune Autopilot OMS, joka on itse asiassa herra Nikulan, taitaa olla itse koostama tämmöinen tehopaketti. Kyllä, kyllä. Et siellä pusketaan alusta tämmöinen täysin moderni pilvihallintaympäristö alusta lähtien tenantti pystyyn ja rullataan sinne sitten Windows-laitteita, mahdollisesti mobiililaitteita, katsotaan kaikki poliisit ja muut vastaavat kuviot kuntoon. Kaksipäiväinen, tervetuloa sinne, loistava kurssi. Yes. Ja myös löytyy Microsoft Intune, perusteet enemmän kurssi ja sitten ihan virallinen mokkikurssi eli MD101 Managing Modern Desktops, josta löytyy sitten ihan virallinen sertifiointitestikin, mitä voi ihan sulavan testikeskuksessakin tulla suorittamaan. Onko meillä enempää? Yksi kysymys.
Jos Android 9 puhelimen päivittää 10-versio puhelimessa, on käytössä vanhan mallinen hallinta. Lopettaako hallinta toimintansa kuin seinää? Toi on itse hyvä kysymys. Mä oon selvittänyt tätä nyt tässä muutaman päivän ajan. Mulla ei suoraa vastausta tohon, mutta jos haluat, niin voit ottaa yhteyttä meihin, eli joko Jaakko Heinonen @sulava.com tai Risto Nikula @sulava.com. Mm. Ja me voidaan palata tähän asiaan, joo, koska mä en itse asiassa todella tiedä, mitä silloin tapahtuu, kun päivitetään se laite. Et putoaako se hallinnasta, joo, vai ilmoittaako se päivittämisen yhteydessä. Että se vähän vaikuttaa siltä, että se, niin kun, se mitä ainakin tapahtuu, mitä Googlen noilta kehittäjäfoorumilta löytyy tästä tietoa, että sieltä poliisit ei enää olisi voimassa, tai niiden vaikutus poistuu sieltä, kun se laite päivitetään, siellä on niin kuin tukematon hallinta. Mutta joo, tästä ei tarkkaa tietoa, niin palataan siihen. Tässä vielä lyhyesti tulevia tapahtumia, eli Azure-webinaaria ja seminaari on tulossa, Kimmo Bergius taisi olla. Ja sitten meillä on HPR, hyvät pahat ja ruvat seminaarilla vielä tässä marraskuun loppupuolella. Erittäin suosittuvia puhuja. Kyllä, tosi kiva tapahtuma. Hyvää ruokaa. Ja kyllä, ilonpitoa. Tämä oli hyvä juttu. Kiitos Jaakko. Joo, kiitos ja kuulemiin kaikille. Moi moi.